tarvittu sen 100 meter chairs-programmeille. Lähtöt on liikkeelle ja starttiin omat kaarun saata 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 6 Holy Wise, se hakee kärkipaikan, hyvin avaa myös 4 Convitato, se kakkosena kaarteeseen, sen rinnalla 7 Guglielmo Boko. 8 Toto Crotto on lähtenyt myös hyvin liikkeelle, mutta kiertää ensimmäisessä karteessa 3. kun toista rataa ensimmäisenä 4 Convitato, sen takaa on hakenut paikan 7 Guglielmo Boko, johtavan takana puolestaan 3 Rettu Berran Pröyte, 3 sisällä 2 Ibis Heel, pahalaukka numerolla 1 Jevgeni Wurst. Kolmanteen ulos on päässyt pudottamaan 8 Toto Crotto. Hylätty 1 Jevgeni Wurst, pitkä laukka. Hylätty 1 Jevgeni Wurst ja Jari Toivonen. Avauspuolikas numerolle 6 Holy Wise aikaan 17,0. Takakaaretta kaarrutaan osa 1400 metriä matkaa maaliin. Toista rataa taivaltaa 4. 9 Blink Ones ja sen takana 5 Freelancer. Johtava rinnalla ravaa 4 Convitato, toisessa ulkona 7 Guglielmo Boko, ollaan kartumassa etusuoralle, 3 retyperän Pröyt seuraa johtavaa, 2 Ibis Heel on 3 sisällä, 8 Toto Crotto jatkaa 3. toista rataa pitkin, 4. 9 Blink Ones ja 5. 5 Freelancer, etusuoraan tullaan ja 6 Holy Wise vetää 1000 metrin väliajaksi 18.5, 20 mentiin toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Convitato on johtavan rinnalla, 3 retyperän Pröyt seuraa johtavaa, 7 Guglielmo Boko toisessa ulkona, 2 Ibis Heel, 8 Toto Crotto kolmas pari, 9 Blink Ones ja 5 Freelancer tulevat toista rataa viimeisinä, kun tallikarteista on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja vauhti alkaa kiittyä, kun 4 Convitato painostaa numeroa 6 Holy Wise ja kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle 700 metriä matkaa maaliin. 7 Guglielmo Boko on toisessa ulkona, 3 retyperän Pröyt seuraa johtavaa, kaukaa takaa 5 Freelancer vauhdilla kohti kärkeä, kolmas puolikas kärki 2.19.0. 6 Holy Wise jatkaa kärjessä, 4 Convitato on sen rinnalla, 5 Freelancer on hyvässä vauhdissa kolmannelle, sen eteen on kääntänyt kirissä 7 Guglielmo Boko ja on 400 metriä matkaa maaliin. 6 Holy Wise on johtanut koko matkan, 4 Convitato taivaltanut sen rinnalla ja se haastaa kärkihevosta. Kärjen rinnalla 3.7 Guglielmo Boko ja 4.4 iskee 5 Freelancer. Toisen ulos on edetnyt 8 Toto Crotto ja loppusuoralle tullaan ja 4 Convitato hakee yliotteen johtohevosesta 150 metriä matkaa maaliin. 6 Holy Wise on sisällä kakkosena, ulkoa 7 Guglielmo Boko, 5 Freelancerille välistä puikkaa vielä 8 Toto Crotto. 4 Convitato on ykkönen ensimmäisessä lähdössä toisesta sijasta tiukkaa numeroiden 6 ja 7 välillä. Ykköseksi 4 Convitato. Viimeiset 500 metriä 16.5. Sista Vem 100 meter Sexton Vem. Seuraavan lähdön 2 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuutti erä Tilde Filering Loptvo. So I've got to hang out on my hang-ups, 'cause on the boogie I feel so hell-bent. Hey, hey, it's just an instant gut reaction that I get. I know I've never ever felt like this before. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 4 Convitato, 18.1 voittoaika.
Etusuoralla esittäytyy ensimmäisen lähdön voittaja numero 4, Convitato. Convitaton kasvattaja on Ann-Mary Lappalainen. Tallin kutsuvieraat Vihdistä omistaa Mario Lindström, valmentaja Mika Fors ohjasti voiton 18.